Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin näyttää, niin tällä kertaa sitä ollaankin liikenteessä vesillä ja alla on tämmönen backrafti. Tämä video on kuvattu kaupallisessa yhteistyössä vesiurheilu.fi kanssa ja heiltä tilasin tämmösen Saimaa Kajaks backraftin ja sain siitä sitten vähän alennusta ja aika paljonkin ja nyt on sitten täällä ensimmäinen vähän pitempi reissu täällä Etelä-Konneveden kansallispuistossa. Just lähin tosta Hanhitaipaleen satamasta Melomaan. Nyt on torstai, helatorstai ja oli 4 kelloa. Sunnuntaihin asti on aikaa, mutta katsotaan, että ollaanko niin kauan täällä. Mutta tarkoitus on tässä muutama päivä nyt meloa ja tutustua vesitse tähän kansallispuistoon. Ja sitten vähän myös esitellä tätä backraftia teille tässä reissun varrella. Keli on komia ja iltaakohan pitäisi tyyntyä käytännössä kokonaan. Ei ole iso tuuli nyttenkään. Mutta oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Pieneen vasta tuuleen tässä meloskelee. Aika mukavastihan tämä siihenkin liikkuu kuitenkin, jos vaan mela liikkuu. Iltaa kohden se pitäisi kokonaan oikeastaan loppua ton tuulen. On tuo kameran jalusta tuossa harallaan tuossa lautan päällä, niin mennään aina välillä tuonne eteenpäin. Eteenpäin aina mikä puoli tulee melasta, niin kopasta siihen. Ja pohjasta kiinni. Just mahtui tuosta tulemaan muutama pohjakosketus. 3-4 pohjakosketusta. Nyt tullaan vähän isommalle selälle tästä. Katso vielä tuo kartta, että mihin suuntaan sitä piti mennä. Ei oo paperikarttaa lainkaan nyt mukana. Puhelimesta. Vähitellen alkaa sen verran tekniikkaakin löytymään, että pääsee aika mukavaa vauhtia vastatuuleenkin. Siitä lähti tuosta Hanhitaipaleelta samaan aikaan, niin olisiko siitä 6 kajakkia kautta kanoottia lähtenyt ekassa seurueessa. Tai no mä en tiedä mikä niistä oli mitäänkin seuruetta, mutta kuitenkin. Ja sitten lähti vielä 1 kajakki kaksikko siitä mun eileen. Ne oli menossa tohon Kaituriin. Osa oli menossa Majaniemeen vai Saareen, onkohan siellä se vuokratupa, niin osa oli menossa sinne ja tää kaksikko nyt ainakin oli menossa sitten tosta, joka mua ennen lähti viimeksi siinä, niin se oli menossa Kaituriin mun mielestä. Ja ite en nyt vielä tiedä, että Kaituri oli niinkö sillä, että joo siihen, sehän on väärin retkeilty, jos Kaituriin menee täällä kuulemma. Ja
Niin, mutta siitä huolimatta niin Kaiturissa käydään. Katsotaan, menenkö ensi yöksi siihen vai jatkanko siitä sitten vielä eteenpäin. Mua kiinnostaisi tuo pieni navettasaari. Sinne on muistaakseni reilu 11 kilsaa tuolta lähöstä. Ja Kaituri on aika lailla puolessa välissä siinä. Se nyt riippuu, että miten tämä matka tässä taittuu. Että mihin meen ja näin poispäin. Nythän tämä on ainakin aika mukavasti taittunut. Katso takarottaa tästä. Sama pää, kesät, talvet, niin muista sitä sitten ulkoa, varsinkaan kun ekaa kerran täällä on. Ja tuohon niemen kärkeen ja sieltä sitten lähtee länteen päin. On kyllä kirkkaat veet täällä Etelä-Konneveden kansallispuistossa, mutta niin. Ei näitä silti ainakaan ite viti juua niin 2 litraa otin juomavettä mukaan vaan tossa. Ja täytyy sitten keittää, jos niin tarvii niin juomavettä lisää. Illalla keittää ja laittaa pulloon jäähtymään. Niin sillä keinoa. Pikkuhetki tuulta pitää tässä niin saaren suojassa. Ja kohta lähdetään sitten tuohon vähän tuulen armoille. Ei sillä kovasti pitäisi tulla. Tuulee kuitenkin vastaan. Joo, vähän isompaa selkää ylittää minun mittapuulle. Vähän tuuli rauhoitta. Tuossa äsken oli jo vähän vaahtopää aaltoa. Tuli 2 puuskaa siinä. Ensimmäistä kertaa kun on pappia kyydissä, niin se aina vähän jännittää, kun ei tiedä miten tämmönen kulukka toimii. Oikein hyvin pääsee kyllä. Toki sitä joutuu vasta tuuleen vähän töitä tekemään nyt kun tuulee hiukan enemmän. Mutta sitten kun sen saa niin vauhtiin tässä vastatuulekin, niin kyllä tää sitten menee kuitenkin ihan kohtuun hyvin. Taas tulee tuulenpuuska ja isompaa aaltoa. Joo, siinähän sai jo vähän melaa heilua, että pääsi eteenpäin. Heti kun lopetti niin melomisen, niin suunta vaihtui aika äkkiä. Mutta hyvin kyllä saa sitten tuntumaan tuohon, että minkälaisessa tuulessa ja aallossa tällä pystyy menemään. Ei ole mitään hajua ollut. Muutenkaan ei melontakokemusta ei ole hirveästi ylipäätään. Niin ihan hyvää tuntumaa saa sitä tossa. Selät isonee kuitenkin tässä matta edessä. Vaikkakin en ihan hirveän isoja selkiä ole lähes ylittää, mutta menen sitten aina saarelta saarelle tai luodolta luodolle. Toki sitten täytyy ottaa huomioon, että ei ihan noihin, varsinkaan noihin pienempiin luotoihin mene, että ne on lintujen pesimäpaikkoja ja osa niistä on rauhoitettukin. Ei pidä mennä ihan mihin vaan ja seurata kyllä tarkkaan, että ei häiritse sitten pesimistä. Tämähän on oikein kelevollista toimintaa täällä lillutella. Tuolla on Kaituri ja sinne on matka.
en syökkää mitään pussiruokaa sitten päivälliseksi, vaan niin tehdään tommonen meksikolainen riisipata, vai miksikä sitä sitten sanois. Ruskistellaan tuossa kanapaistinpannulla trangialla ja sitten lisukkeeksi sitten tämmönen valmis riisi Meksiko-stylia ja sinne vähän höysteitä kattellaan sitten sekaan, niin alkaa niistä tekemään evästä. Pitkästä aikaa pääsee trangiakin käyttämään. Ruskistellaan tää kana tästä nyt ensin ja sitten laitetaan sinne riisit sekaan. 250 grammaa on kanaa ja 220 grammaa riisiä ja siihen kaikki muu päälle. Ohjeen mukaan se olisi 3 hengen annos, mutta katsotaan nyt sitten. Syötävähän se on. Mukava välillä vähän parempaakin ruokaa laittaa. Eikä aina vaan pussiruokaa. Niitä mulla nyt on enimmäkseen. Nautitaan nyt tämä eka ilta. Eiköhän se ole valmista. Maistetaan kuopista. On se. Tuon näköinen mättö siitä tuli nyt, niin ei muuta kuin ääntä. Joo, sain tuossa syötyä ja mietin vähän 2 vaiheella, että lähdenkö vielä melomaan 5 kilometriä tästä pieneen Navettasaareen. Olisi myötätuuli ja sekin loppuu sitten kohta kokonaan ja kello tulee 8. 20:08, se olisi 8, kun mä pääsisin mesille tästä ehkä. Se olisi hämärä, ellei pimeäkö on perille. Mutta pakkailen nyt tavarat ja tuumaillaan sillä aikaa, että millä aletaan. No niin. Tietävä aurinko, kun se paistaa silmä. Joo, kello on 20:13 ja lähden tästä Kaiturista melomaan pieneen Navettasaareen. Olikohan se semmonen? Pieni Navettasaari. Sinne olisi suunta. Matkaa on 5 kilometriä suurin piirtein. Saari on tosiaankin pieni. Tässä tuolla. Saari on pieni ja nyt ei auta kuin toivoa, että sinne sitten mahtuu. Ja mikäli sinne ei mahdu leiriytymään, koska se on tosiaan pieni, siellä on laavu, niin sitten tulee reilu 2 kilometriä lisää matkaa Iso Pyysalo, oliko se semmoinen saareen. No kellohan on siis paljon, mä oon sillä hämärän aikaan tai lähellä pimeää. Ja tarkoitus on painaa kaasupohjaan nyt tästä sitten ihan justiin. Tuossa söin hyvän aterian mahaa täyteen, että ei kovin paljon ei tarvi varmaan illalla enää sitten syödä. Komea mänty tuossa takana. Tulin tähän ja otin takin pois. Oli tuolla rannassa niin kylmä ja sitten kastui tää paita silloin meloissa sen verran, niin laitoin sen sitten tähän päälle sen takinkin. No on kyllä hienoja nuo rannat. Tällaista aikaa tullaan tuosta tällaiselle maisemaan. Silloin kun pitäisi meloa. Semmosta se on. Pannut alavassa. Joo. Saatu lämmöt päähän.
karahka pohjassa. Joku 1,5 kilometriä oli tuo selkä, minkä vedin tuossa. Ei ollut kova tuuli siinä, mikä välillä tuli siinä ihan keskellä oikeastaan, mutta sivuaaltoa tuli, eikä ollut korkea sekä, mutta tympiä oli jotenkin meloa. Melkein yhtä tympiä silloin, kun iltapäivällä tuli sitä vaahtopäätä melkein. Tuossa vieressä on tuo Lammassalo, mihin ei saa rantautua. Siinä on lintujen pesimäjutut. Tässä ei onneksi näy pesiä missään lähellä, että en ole häiritsemässä niitä. Enkä aiokaan rantautua tuohon, mutta ihan pikkusen huokasen tässä saaren vieressä, saaren suojissa. Ja ennen kuin lähden viimeiselle, tai no ei se vielä viimeinen ole huikonen, mutta mennään tuosta tuohon, onkohan tuo iso ruissalo sitten tuossa tuo. Seuraava saari, mihin mennään, tai minkä vierestä. Joo. Sitten tulee vielä semmonen varmaan 1,5 kilometrin selkä tosta. Ei tarvitse kyllä kerralla vetää, että voi vetää tosta yhden saaren kautta tai kahdenkin. Katsotaan mistä mennään. Mutta tunnin päästä laskee aurinko, eiköhän jatketa matkaa. Ainakin 2 kilometriä on vielä silmällä arvioituna tästä matkaa. Kyllä sitä tämä ensimmäisen melontapäivän perusteella pystyy kyllä tykkäämään tästä hommasta ja suosittelemaan tätä Saimaa Kayak Packraftia. Täytyy tuossa huomenna vaikka niin joko aamulla ennen lähtöä tai sitten illalla, kun pääsee määränpäähän sen esitellä tätä lauttaa vähän paremmin ja kertoa tästä tarkemmin. Ja mutta käykääpä katsomassa niin somessa tuo vesiurheilu.fi ja ottakaa seurantaa ja käykäähän nettisivuillekin tutustua, että siihen vaikka ihastutte sille jonkunnäköisen vesiurheilulaitteeseen. On suppilautaa ja packraftia ja mitä wakeboardia ja mitä kaikkia niitä on, niitä vehkeitä, niin käykäähän katsomassa. Ai että mikä kesäilta. Oi mahdoton. On kaunista. Kauniin näköistä ja kauniin kuulosta. On tuo kuikan huuto. Tai kuikan laulu. Se on hieno. Siitä jotenkin siitä niin tulee oikein kesäfiilis. No joo. Voi vitsi mikä ilta. Navettasaareen rantauduttu ja sieltä löytyy laavua ja huussia ja tämmönen pieni saari, tälle ketään muuta kuin minä. Ai että. Ja siellä on, tuolla on noin
jahtirannalla siellä. Kyllä oli aivan tajuttoman hyvä päätös lähteä 8 aikaa illalla jatkaa matkaa. Ja pääsin tänne. Paljonkohan kello on nyt? Kello on nyt... No, 21.44 on kello. Oi vitsi, ihminen on onnellinen. Tosi hieno juttu, että tuli lähettyä tänne iltamelonnalle tänne näin. Tossa sitten kun kaituristi tänne lähti ja alkoi ilta siinä laskemaan ja järvi tyyntyi ja alkoi sitten nuo kuikat tuolla huutelemaan, niin siinä kyllä tuli oikein semmoinen, niin siitä minun kesä oikeastaan niin ehkä alkoi. Oli nätti kesäilta tuossa Meloa ja Tyynellä järvellä. Ja nyt sitten kun pääsi tänne kohteeseen, mitä oli ajatellut, joku 11-12 kilometriä Melonna, niin aika semmonen hyvä fiilis on tässä, kun kävelee näitä rantakallioita pitkin ja kuuntelee luonnon ääniä, kuikat ja kaakkurit tuolla huutelee ja vesihissuksiin liplattelee tähän rantakallioon. Nyt sitten aurinko on jo laskenut tonne horisontin taa ja kohta tuleekin sitten pimeä. Ja vähän aikaa vielä tässä nuotiolla istuskella ja vähän ehkä kuivattaa paitaa sitten tuossa lähempänä nuotiota kohta. Kastupärskeistä tuossa jonkun verran. Tai vielä iltakahvit kiehauttaa tuossa. Mutta mä luulen, että ei ihan hirveän kauan tarvi unta ootella tänään sitten, kun kellistää pään tonne. Luulen, että tässä laavussa nukuin. Nättiin näkymä tohon. Ei pitäisi yöllä edes tuulla. Niin. Hetken nautin vielä tästä kesäillasta tässä. Toivotan teille hyvää yötä. Huomenta. Tää on nyt keskinkertainen yö takana. Ei kovin häävisti tullut nukuttua. Oli korvatulupat ja siitä huolimatta ne jonkun verran häiritti nuo linnut tuossa. Muutakin oli melkoista pyörimistä. Vähän joka paikka kipienä. Aamupalaksi perunamuusi pekonilla. Niin lähelle lounasaikaa ja meni tämän. Saa syö suorasta. Ruokaa, oikeampaa ruokaa puhurosia. Lounastyyppistä.
Nämä on kyllä upeita nämä kalliorantaiset saaret täällä mitä on. Kaikkihan ne melkein on semmosia. Ja sitten nuo asumattomat. Nimenomaan niin kuin tuokin näyttäisi ainakin täältä, että siellä ei ole mökkejä. En tiedä toki toiselta puolelta. On kyllä hienon näköistä maisemaa täällä. Katso, jos kävisi jotain noita saarenrantoja tai niemennokkia tuolta vähän tutkimassa. Sillä tuolla suunnassa oli vähän jotakin semmoista kallion seinämääkin niin kartan mukaan. Jotain semmoista, jos kävisi vähän kattelemassa sieltä tänään. No niin, se on päivä edennyt siihen pisteeseen, että aika lähteä taas vesiin. Mutta niin mä lupasin sen tuotteen esittelyn teille ja mä voisin sen nyt tässä kohtaa sitten esitellä ennen kuin laitetaan rähti vesille. Ja tämähän on tosiaan kaupallisessa yhteistyössä vesiurheilu.fi kanssa. Ja vesiurheilu.fi myy kaikkia nimensä mukaisesti vesiurheiluvälineitä eli backrafteja, suplautoja, wakeboardlautoja ja mitä näitä kaikkia on. Käykää tutustua. Tää mun backrafti on Saimaa Kayaks Adventure-malli, eli pitkille matkoille tarkoitettu. Ja tää on varustettu ISS-järjestelmällä, mikä tarkoittaa, että tänne ponttooneihin saa sitten sisälle tavaraa. Ne ei tarvi sitten olla tuossa keulalla kaikkia ylipäätään, että saa sitten mukaan sitä kampetta silloin, että pärjää pitkänkin reissun. Tällä perässä on vetoketju, mikä on ilma- ja vesitiivis. Ja sitä kautta saadaan tonne sisälle sitten laitettua tavaraa. Tähän pakettiin kuuluu tämmönen kuivasäkki, joka on sen mallinen, että se mahtuu tuonne ponttooniin ja sillä on sitten myös kiinnikeklipsu tuolle vastakappale on sisäpuolella. Tämä nyt työnnetään tuonne. Mulla on täällä makuupussiriippari ja sitten on makuualusta täällä. Ja täältä toisen kiinnityslenksun kohdalta löytyy sitten tuo vastakappale tolle makkaralle, niin se ei sitten sieltä tuu irti tai niin pääse liukumaan. Ihan hyvä oloiset tilat tossa on, että ei sinne nyt ehkä aivan anoppi mahu, mutta koira tai pieni lapsi menee. Pilli vaan pihalle tuosta, niin saa happia. On tää toinen tämmönen kantopussi, eli mihinkä tuo pakattuna mahtuu sitten tuo lautta tänne pussin sisälle. Ja tässä on sitten remmit, jotka jotenkin saa niin olkaviilekkeiksi, kantohiinoiksi laitettu. Ja sitten melaat saa tuohon, niin voi selässäkin kantaa tätä, jos on kantopätkiä. Ja oma käyttö tulee olemaan pitkälti semmoista sitten, että no toki tämmöistä ihan järveltä melontaa, mutta sitten semmoista, että rinkkaan laittaa sen mukaan ja välillä patikoja ja välillä melotaa. Niin mä en silloin tarvitse tätä siihen kantamiseen, mutta tää käy myös kuivapussina ja saa tonne sisälle. Tässä ei ole kiinnikkeitä sillä, että sen saisi kiinni tonne sisälle, mutta tää on sen verran tujuu pakkaus mulle, että se ei pääse valumaan sitten tonne. Työnnetään tämä sinne kanssa. Täytyy vaan muistaa pakata sillain, että ei oo uhka tiukassa, niin mahtuu tuonne. Sitten on tämä pussi, ei kuulu tähän pakettiin, mutta siellä on minun ruokapuoli, niin mä laitan ne tuonne. Niin siinähän on sitten semmonen lisäetu noiden ruokien kanssa, että kun ne on tuolla. Varsinkin näin alkukesästä, niin tuohon toimii jääkaappina, kun tuo vesi on kylmää. Niin säilyy eheänä ja niin siis kylmänä nuo ruuat, mitkä tarvii säilyä, kun ne on kylmää vettä vasten tuossa. Tää vetoketju on tässä ilma- ja vesitiivis ja se sulkeutuu ihan aivan tiiviiksi. En tiedä mitä tuo on tuo tavara, kun se menee noin tiiviiksi. Ja sitten kun vetää kiinni, niin täytyy täältä varmistaa, että se menee myös sieltä hyvin kiinni sitten. Kyllä se sitten varmaan suhisee, jos ei se mene täyttäessään. Mutta sielläpä on kamaat sisällä, mitä menee sisälle.
sitten ruvetaan pistelemään sinne ilmoja. Sitten kun on saatu tavarat tonne ponttoon, niin sittenhän se on laittaa ilmat sinne sisälle. Ja siihen on 2 mahdollisuutta. Paketin mukana tulee pumppupussi, eli semmonen kangaspussi, jossa on venttiilin käypä sovite. Ja sitten se täytetään ilmalla ja rullataan, niin se täyttyy tuo. No se on mulla nyt tuolla kyyvissä jo. Ja mulla on tähän lisäksi sitten tämmönen sähkökäyttöinen, akkukäyttöinen pumppu, niin mä täytän sen tällä. Ja katsotaan, että tuo venttiili on kiinni ja aukaistaan korkki. Tää korkki on yksisuuntainen, eli siitä ei pääse ilman muuta kuin sisälle päin. Nyt kun se on täytetty tuolla, niin sitten kun se laskee vetteen, antaa sen muutama minuutin olla siinä vedessä, niin ilman tilavuus pienenee viileässä, niin silloin se vähän löystyy. Ja vastavuoroisesti sitten nyt kun se on tässä auringossa, että nostetaan vedestä se kuivalle maalle ja aurinko paistaa, niin se rupeaa laajenee se ilma siellä ja silloin se menee kovaksi, niin aina rantautuessa, niin jos on tarkoitus olla yhtä pitempää siinä, niin vähän ilmoja päästään pois. Sitten taas kun laittaa vetteen, niin antaa vähän aikaa olla ja puhaltaa suulla ihan vaikka sen täyteen sitten tosta. Niin ei sitten liian tiukkaan turpoa tämä. Ja se nyt jo huomaa tässä, että se on mennyt pinkeimmäksi, kun aurinko lämmittää sitä. Se hyvin äkkiä tapahtuu. Tässä kohtaa mä laitan sitten evään tänne pohjaan. Viuhutetaan se eteen ja sitten taakse. No, vähän kun on tavarat sisällä ja paino, niin pieniä haasteita. Ja sitten on tuo karkuremmi sille vielä tuolla. Ja tässähän on sitten aukkopeite, joka on tuolta toisesta lajeesta vetoketjukiinnitteinen ja täällä se on sitten tarrannausta. Saapi tuohon noin. Ja sitten on myös tämä kaulus täällä, mikä tulee sitten meloja ympärille, että ei niin vesimessiltä sisälle, niin saa kiristettyä tuolta. Täällä on aika hyvät tilat. Mahtuu mukavasti jalat olemaan. Sillä on ilmatäytteinen penkki, joka on tarranauha kiinnitte ja sitten on ilmatäytteinen selkänoja. Tuo keulapussi tulee tuohon keulaan sitten, mutta sen mä laitan vasta sitten, kun se on tuossa vesillä, koska se on aika painava mulla. Mulla tuo nyt, kun se on täynnä tavaraa, niin en jaksa sitten kantaa sitä tonne. Mutta nyt mä siirrän sen vesille ja sitten laitetaan vähän lisää ilmaa sinne ja sitten tuo keulapussukka sinne. Sanoinkohan mä äsken, että tää painaa 3,5 kiloa tää suurin piirtein tää lautta. 88 senttiä leviä ja olikohan 275 pitkä. Joo, nyt vielä katon tuon viimeisen kerran, että mihin mä nyt lähtisin. Mä en vielä päättänyt. Ehkä mä menen tonne Enonrantaa kohti. Lähtisin varmaan sitten menemään Mäntysaareen ensin. Sitten katsotaan vielä sääennuste. Lähden vielä mihin. Ei oikein näe kunnolla, onko kamera suorassa. Se taitaa keinua muutakin niin paljon. Justi sattuu tuohon
Saaren rantaan. Muista mikä tuo on. Pikkuseksi aikaa. En nouse lautasta pois, mutta vähän menen säätään siihen systeemejä ja otan kurssin sitten. Mä luulen, että mä menen, tuolla on tommonen kallio jyrkäinen. Mä luulen, että se oli se mihin mä ajattelin, että mä menisin tuolla Lahden pohjassa käymään. Katselemaan maisemia. Koska sitähän täällä ollaan ennen kaikkea tekemässä seikkailun lisäksi. Takaa jostain tulee moottorivene. Mahdollisesti tähän suuntaan. Mutta joo, hihat ylös. Tää flaneli on aika lämmin. Voi olla, että käsivarre kärähtää, mutta onpahan sitten paijan kanssa sama väri. Tuosta mä vissiin lähtin. Joo, siitä tulee vene takaa. Mä jäänkin ottaa ne peräaallot tähän, ettei se kippaa mua. Nättiä on joo. Kyllä on kuuma päivä. Nyt on aika lämmin. Aurinko on mulla aurinkorassakin mukana, se on tuolla keulakassa ja mä sitä sieltä saan vesillä ollessa. Pitää se kerran kesässä palaa. Olit aamulla taas migreeni, tai ei migreeni, pääkipiä. Niin kuin aika usein niin kuin retkellä kun herään. Niin. Ja mä tosiaan viime yönä mä nukuin aika huonosti. Ja niin kuin, ei voi todellakaan sanoa, että olisin hyvin nukkunut. Jotenkin pyöri koko ajan siinä. Kyllähän ne mettiä linnukin siinä ääntä piti, mutta mä en osaa sanoa, että niiden takia olisi huonosti nukkunut. Joka tapauksessa huonosti nukuin. Tuloksena päänsärkyä. Kyllä se nyt onneksi tosta vähän helpottelee jo. Uraanotaan. Onhan tää nyt aika nättiä oikeesti. Tuuleton keli ja aurinko paistaa. Ja käkikin kukkuu jossain kaukana. Se tuli se vene siihen tuohon kalalle takana. Mä en rupea kurkistelemaan, että onko se kalalla vai mitä. Tuohon se pysähtyi tuohon. Niin puolivälillä mistä mä tulin, niin noita saaria. Mulla on semmonen plääni tänne, että mä en meillä on näitä kalliorantoja tässä kiertele Lahden pohjakohtia. Nautiskelen Suomen kesästä. Kaunista maisemista. Tuolla menee se 3 vuoren vaelluksen reitti, niin siellä on väki. Kyllä matala. Vinken näköinen tuonne pohjalle. Mitä pienet pohjakosketukset kolmassa. Nyt on erikoisen näköinen kivi. En ikinä ole nähnyt tommosta. En muista nähneeni edes kuvaa tommosesta. Kaikkia sitä näkyykö tällä meloskalla. Tulkaa meloamaan. Ja kattokaa tätä vettä. Tää on niin kirkasta, että tonne pohjaan näkee.
tämmöisellä ilmatäytteisellä kalustolla liikenteessä, niin ääni, jota ei halua kuulla vesillä, on se, kun ilmaa suhisee jostakin. Vähän tuolla joku aika sitten kuului semmonen pieni ilmasuhina. Todennäköisesti se oli tämä aukkopeitteen niin siinä on tommonen ilmatäytteinen kolmio tuossa eessä. Niin mä luulen, että se oli se. Päästi vähän ylipaineita pihalle sieltä. Aurinko lämmittää. Aivan justiin tuun tuohon Enorrantaan kääseen. Tästä karbonaarat tosta tehdään. Eilen muistaakseni sanoin siitä, että menen kaituriin, vaikka se onkin jonkin mielestä väärin retkeiltä. Ilmeisesti perustaa siihen tämän kommentin, että ei ole nähnyt mitään Etelä-Konneveden kansallispuistosta, jos käy Kaiturissa yöpymässä. Nyt kun on sitten ollut yön muualla kuin Kaiturissa ja nähnyt paljon muuta, niin voin yhtyä tuohon kommenttiin, että pikkupilkessilmät luomassa. On väärin retkeily, jos Kaituriin menee yöksi pelkästään. Tää vähän selältä tulee aaltoa ja keinuttelee. Nyt se pitäisi olla vaan myötäaalto sitten. Myötätuulen. Hiki valuttaa ja menee tuo aurinkorasva silmiin. Pitäis päästä pyyhkiin, mutta kun sormilla se vain taitaa levetä. Omien näköistä on. No niistä on Kaituriikin selvitty ja ilta on vasta nuori. Tympiäkö on koko päivä ollut tuo pääkipi ja se ei 3 ipumaksia ottanut ja se ei tunnu menevän pois. Olipa rauhallinen ilta tästäkin. Niinhän se oli ennusteessakin, että tuuli loppuu iltaan. Tulin katsomaan, että näkyisikö sitä kuikkapariskuntaa, joka tuossa jossain vaiheessa uiskenteli. Lähtivät johonkin muualle. Laavulle tuli yksi pariskunta tuossa. Tai tuohon telttailemaan ne varmaan tulee, mutta joka tapauksessa. Ei viti ihan hirvittävästi kuvata sinne. En varmaan oo sunnuntaihin
näillä näkymin huomenna koko päivä sataa, niin siinä olisi vaihtoehdot sitten joko kököttää tuossa laavussa tai huominen päivä ja sitten jatkaa sunnuntaina siitä autolle takaisin tai sitten vetää huomenna sateessa tonne autolle. Niin tällä hetkellä tuntuu siltä, että huomenna sitten meillä on autolle. Huomista päivää mietinkö sitä vettä tihuutta. Mitä sitä tekisi, mutta sehän on oikeastaan huomisen murheetti. Ei sitä tänään kannata semmoista murheettia. Sitten vähän tuo oikea käsi vihotellut tuossa. Tuolta no meloisa niinku tuolta olkapäästä. Vähän niinku kiertää ja kalavosi seutuvista jostakin. Mutta nyt tässä illalla niin tuosta hauiksesta oli jonkun verran kipiä. Että huomenta. Täällä on herätty sateiseen aamuun. Niin se ennustekin oli. Sitten lähetään. Kello on 12.01. Vettä satelee. Emme välitä siitä. Ihan mukavahan se on tämmöisellä pikkusateellakin täällä meloa menemään. Pohjoisesta kun se tuli. Tää on kapea. Jahas, nyt tullaan pohjoista kiinni. Siinä on
sinne uppotuppiin. Puita pohjassa ja kiviä pohjassa. Sitten kun tää muovinen mela, niin ihan hirveesti sillä voi tökkiä. Jännän kuulonen täällä kalliolla. Ei sadaa, niin tuli aivan hiljaa tätä. Tosi jännän tunne. Siitä ei päästy. Mä käännyn vähän, niin kattokaapa nyt tätäkin. Ihan oikeasti niinkö. Milloin se tulee näkyviin tuossa nuo? Näkyy. Tuolla nuo. Jotenkin niinku luokuttoman hienon näköisiä tommoset. Mulla on vähän kamera-alaviisto. Tommoset niinku hienot tuossa. Kallio tommonen lohennut ja siinä on tommonen pieni ulo. Sitten sillä kasvaa joku kuusi tai mänty. Nämä on hienoja kalliot se. Ihan justiin kun tuohon Hanhitaipaleen satamaan ja melontareissu siihen sitten päättyy. Jos 3 sanalla niin tätä 3 sanaa koittaisi tiivistää, että minkälainen tämä reissu oli. Niin jännittävä, mielenkiintoinen ja antoisa. Kyllä se sillä on. Etelä-Konneveden kansallispuistossa on käynyt 2 tai 3 kertaa tuolla niinku jalkapallossa retkellä vaeltamassa. Kyllä se niinku aukeaa ihan uudella tavalla täältä vesitse. Ja minun mielestä niinku paljon hienompi se on täältä vesitse nähtynä ja koettuna. Nyt vasta 3 päivät se melonut ja pähkälähtynyt. On kyllä hienoa. Ei kertaa. Oppii niinku käsittelemään näin, oppii luottamaan tähän. Näin on tämä aivan mahdollistaa niin paljon eri lailla luonnon kokemusta ja erilaisia reissuja aivan. Näitä melontavideoita nyt varmaan kans rupeaa kanavalle jonkun verran tulemaan. Toki nyt seuraava varmaan menee tonne loppukesälle sitten. Ennen seuraavan kerran joutaa melonta hommia. Silloin Lappiin lähdössä 2 viikon pääsee. Ja ennen juhannusta 2 Lapin reissua tulossa. Näillä näkymin ja niitä odotellaan ja niitä aletaan nyt valmistelemaan niitä entistä enempi. Kiitoksia videon katsojille ja tilaajille. Palataan asiaan seuraavassa videossa. Näkemiin.